mun täytyy sanoa, että mä olin kyllä suhteellisen huolestunut itsestäni ja siitä, miten mä niin kuin pärjään tässä kiertelevä rock-työläisen ammatissa. Koska mun mielestä mä söin huonosti, mä söin miten sattuu, mä join liikaa, mä nukuin miten sattuu ja liian vähän. Mä katsoin itteni tavallaan niin kuin peiliin sillä henkisesti ja ajattelin, että ei tääkään on ihan niin kuin se malli, mitä mä niin kuin elämältä oon halunnut. Ja mun mielestä se oli kyllä ihan tämmöinen niin kuin rehellinen huolestuminen, mikä mut sai niin kuin ajattelemaan toisenlaistakin vaihtoehtoa elämällä. Joo, mä olin Tanskassa opiskelemassa Alexandertekniikkaa. Tarkoituksena valmistua Alexandertekniikan opettajaksi. Mä olin 2 vuotta Tanskassa ja vuoden Hampurissa. Alexandertekniikka, sitä on hirveän vaikea määritellä niin kuin lyhyesti. Että se kestää hyvinkin pitkän aikaa ja sittenkin se jää vähän puolitiehen, mutta jos mä hyvin lyhyesti yritän sitä määritellä, niin se on kehonkäyttötekniikka, yksi vanhimmista, jos ei vanhimpia, tai vanhin kehonkäyttötekniikka, ja sen tarkoituksena on ikään kuin tämmöisen niin kuin psykofyysisen kokonaisuuden, mikä me ollaan, siis meidän hermosto ja meidän keho yhdessä toimiessaan muodostaa tämän psykofyysisen kokonaisuuden. Sen kokonaisuuden, mikä ihmisolento on, sen niin kuin parempaa haltuunottoa. Siitä se lähinnä näin hirveän yksinkertaistetusti on. Mä uskon, että ainoa missä se näkyy niin kuin mun esiintymisessäni on se, että mun ryhtini on muuttunut huomattavasti pystympään. Koska mä aikaisemmin lauloin mikrofoniin, jos katsoo vanhoja valokuvia ja vanhoja videoita, niin oikeastaan niin mä en edes liioittele, niin asento oli tämä näin. Ja nyt mä oon niin kuin enemmän pystyasennossa, koska mun mielestä on luonnollista olla pystyasennossa. Nyt kun mun tavallaan hermostoni on tottunut siihen, että pystyasento on se oikea, siis mulle luonnollinen asento, niin kyllä mä esimerkiksi nyt tarvitsen 15 senttiä pitemmän mikrofonin jalan kuin aikaisemmin. Olen aina tehnyt tekstejä lähinnä toisten säveltämään musiikkiin ja lähinnä niin kuin veljeni Pantsen säveltämään musiikkiin. Ja mä koin, että mulla ei ehkä ole mitään muuta. Mä ajattelin alun perin, kun mä ryhdyin tähän hommaan varsinaisesti päätekstittäjänä, tämän bändin päätekstittäjänä vuonna 1982, niin mä ajattelin silloin, että mulla ei ehkä ole mitään sellaisia edellytyksiä kuin esimerkiksi Saaralan Mikolla, joka siihen asti vastasi suurimmasta osasta kaikkia tekstin tekemistä, että mä en ole samalla tavalla nokkela, samalla tavalla nerokas kuin Saaralan Mikko. Niinpä mun täytyy yrittää löytää niistä kappaleista se, minkä mä itse näen, kun mä kuulen sen melodian. Se alkaa näyttäytyy mulle kuvina. Mä olen aina visuaalisesti nähnyt kaiken. Omat ajatuksenikin mä näen kuvina. Ja mun aivoni toimii sitä kautta, niinpä mä melodian kuullessani alan näkeen kuvia, mielikuvia, jotka sitten kun mä kuuntelen sitä tarpeeksi monta kertaa, alkaa eri osuuksissa niin kuin muodostaa erilaisia kuvasarjoja, ikään kuin tämmöisen elokuvan tyyppisen jonkinlaisen. Ja se eikä kene kauhean kauan, kun se muuttuu jo tarinaksi, jonka mä pystyn sitten verbalisoimaan niin kuin tekstinä ulos. Ja silloin kun se on tavallaan minun kauttani muodostunut, mun assosiaattini, mun mieleni kautta muodostunut tällaiseksi kuvalliseksi kertomukseksi ja sitten verbaaliseksi kertomukseksi, niin se lähtökohta on kuitenkin siinä musiikissa.
Jotenka jos nyt puhutaan metodista, niin tämä on ainoa metodin kaltainen osa tätä prosessia siinä mielessä, että tällä konstilla mä ainakin tiedän, että se teksti sopii siihen melodiaan minun päässäni. Niin silloin ne tunnelmat korreloi keskenänsä ja eivät riko toisiaan. Mielipiteeni tämänhetkisestä popmusiikista tai rockmusiikista on tietenkin on sellaisen ihmisen mielipide, joka sitä ei ole kauhean aktiivisesti seurannut. Koska ne vuodet mulla meni kauan sitten, kun mä niin kun ostelin levyjä Kuolan valueen ja seurasin musiikkilehtiä ihan totta siis ne oli joskus niin kuin 14, 15, 16-vuotiaana suurin piirtein enemmänkin ne ajat. Mun näkemykseni popmusiikista, rockmusiikista on, että siitä on aika lailla tämä melodisuus ja se, mistä mä nimenomaan on näiden bändien takia kiinnostunut, niin ne on kadonnut. Alkoi katoamaan hyvin jo 80-luvun alussa. Ja aina silloin tällöin tulee jotain melodisia biisejä, jotain siis, jossa on niin kuin mun mielestä niin semmoista vanhan kaltaista ideaa, niin ne on yllättävää kyllä, niin suurimmalta osaltaan melkein aina jonkun vanhan jätkän vääntämiä. Ja niistä yleensä tuleekin hittejä, koska niin kuin biisin tekotaito on kovasti kateessa tällä hetkellä, mun mielestäni maailmassa. Eppunormaalista on tullut auktoriteetti ja instituutio, jonka ihmiset aina silloin tällöin löytää. Ja ihmiset kaipaa instituutioita ihan oikeasti. Ihmiset tuntee olonsa turvalliseksi aina silloin tällöin, kun niillä on tämä eppunormaali. Että ne voi sitten seuraavassa käänteessä sitten oikein haukkua. Eli mä tiedän sitten, mitä tarvetta me sitten siinä sitten tämän ohella niin kuin toteutetaan, mutta meillä on itsellämme tarve olla olemassa. Ja se on se ainoa oikea tarve, minkä perässä me niin kuin tätä hommaa tehdään. Ja instituutioksi tulee ihan itse kukin, joka tekee tarpeeksi kauan jotain, tarpeeksi hyvin, niin että ihmiset on siitä kiinnostuneita. Se on täysin väistämätöntä. Kyllähän muakin naurattaa se, että ihan samalla tavalla instituutioita vastaan me lähdettiin aikoinaan tappelemaan ja nyt ollaan instituutio, mutta täytyy sanoa, että se ero niin kuin niiden instituutioiden välillä, jota vastaan me kapinoittiin ja kapinoidaan edelleenkin, ja tämän meidän muodostaman instituution välillä se ero on suurimmillaan siinä, että me ei yritetä sanoa ja yritetään niin kuin määritellä muille ihmisille, miten niiden pitäisi soittaa kitaraa. Tietenkin mä toivoisin, jos hyvä haltija tähän nyt tulisi ja toteuttaisi yhden toiveen, niin se olisi se, että ihmiset yhä enemmän ja enemmän rupeisi ajattelemaan, mitä ne oikein on tekemässä. Siitä se on mun toiveeni. Minä ajattelin joskus silloin nuorempana, ennen kuin tästä musiikista tuli semmoinen, joka vei mukanaan, niin minä haaveilin, että jos musta olisi tullut kuvataiteilija. Ja minä ajattelin pyrkiä jopa ihan kuvataidekouluun, ihan oikein Ateneumiakin ajattelin, mutta en tiedä, olisinko sinne päässyt ja olisiko siitä sitten mitään semmoista tullut. Onhan mulla vielä mahdollisuus. Siis mä tarkoitan, että niin kauan kun on elämää edessäpäin, niin voi tehdä ihan mitä haluaa. Unelmieni Atlantis alla
aikansa. Sanoi mulle minun luota, paljasti taikansa. Sanoi maailmalle jää joskus toiseksi, mutta sateen jälkeen sää käy aurinkoiseksi. Aurinkoiseksi. Siis älä siitä huoli, näinhän täällä käy. Aurinkokin paistaa, vaikkei sitä näy. Tuuli ajan mittaan, pilvet paljastaa. Ikuisuuteen karkaavan tähdet paljastaa. Sanoin, että tässä käy silmä kastumaan. Miksi kävin elämässä, teit isäin astumaan. Nyt olen köyhä sekä kipeä, savu silmään kajoaa. Hän sanoi, ota yksi rype ennen kuin maksa hajoaa. Maksa hajoaa. Ja älä siitä huoli, näinhän täällä käy. Aurinkokin paistaa, vaikkei sitä näy. Tuuli ajan mittaan, pilvet paljastaa. Ikuisuuteen karkaavat tähdet paljastaa. Ja auto räjähti, pienehkö pyrstötähti, koiraani mäjähti. Tän ystäväni sanoi, enhän pilaa iltaasi, jos kaadan itsellenikin ja liityn iltasi. Liityn iltasi. Ja älä siitä huoli, näinhän täällä käy. Aurinkokin paistaa, vaikkei sitä näy. Tuuli ajan mittaan, pilvet paljastaa.